hermano. NDI Finland Trans Härmä Oy, Säädäkoski Oy, Kappola, Rauta Erkinheimo, MSS Kapin sekä MSO Plastiin ja noita yhteistyökumppaneita. Nextepillä tulee päättämään tämän ensimmäisen kierroksen. Kilpailussa 4. Ja nyt on sitten löydetty lompakko, eli katsokaapa taskuja, keltä puuttuu lompakko. Tuntomerkkejä vastaan saa jälleen sen noukaa sitten täältä kuutuspisteeltä, eli 70 metrin kohdalta.
Ja tuo aktiivisuus ranneke, joka löydettiin jo aamupäivällä, se on myös edelleen noutamatta. Eli jos teetään sitten pulloppia liikkeelle. Ja ensimmäisenä siis vetokuoro on CSR:llä Juha Linna. Tässäkään täydenvedon mitta nyt jo sitten on tulopista 110 metriä. Iivo Vitkimäki Hot Hunterilla tulee päättämään tämän neljä puolikonnisten tulopin. Ja